Morjesta, Jorma. Moron. Kato, meidän kaksi tonttua täällä. Niin, koko päivä tonttuja. Jouluostoksia. Kyllä me ollaan, joo. Muutenkin on tonttuja. Vuorenkin tonttuja. No niin, se on morjesta. Moikka, moi. Kato, kenen mä löysin täältä. Sattuu. Jee. Mä oon tämmönen joulutonttoja. Mä en nyt oo ikään. Ei oikein näytä miltään tontulta. Ei, mut oikein ihanaa itsenäisyyspäivää kaikille. Näin. Ja joulun odotuksia. Toivottaa myös. Minä! Kato, kuka on saapunut tuuriin. Hei vaan kaikille. Jamit menos. Sä meet epätahtiin. Oliko tuulla? Ihana tuulla. Hyvää itsenäisyyspäivää. Hyvää itsenäisyyspäivää. Kuka siellä on? Kato mikä mörkö siellä on. Ihana kuka tänne on. Mennäänkö syömään? Mennään puuroa ja vähän puuroa ja torttua syömään. Tuulla, miten se meni rannoilla? Hyppeli, karvainen. Pippeli.